Kuvittele, miten maisemaa halkova vuoripolku vaihtuu äkisti suoremmaksi työmaaksi yhtäkkiä eteneminenkin tuntuu tehtävältä, ei sattumalta. Kuun siirtyminen Kauriin tuo tähän samaan aikaan arkkityypin, jossa vanha rooli päättyy ja uusi vastuu astuu paikalleen askel askeleelta ilman turhaa koristeellisuutta. Kun sun Jupiter tekee suopean sekstiilin, sinulla on tilaisuus kasvaa sekä uskalluksessa että näkemyksessä, mutta se vaatii kurinalaista valintaa. Venuksen ja Saturnuksen välinen tuki muistuttaa, että myös tunne voi olla rakentavaa, sitoutuminen ei ole kahle, vaan turva. Marsin ja Jupiterin jännite voi silti tehdä sinusta kunnianhimoisen ja kärsimättömän, joten suuntaa energiaa johonkin, jonka mittaat konkreettisesti. Merkurius-Pluton neliö haastaa puhumaan totuuden, mutta varo ylireaktiota ja kahlitsevaa tulkintaa. Illalla kuu Kaurissa herkistää neuvotteluille ja käytännön päätöksille, ja yön muun Neptun neliö voi tuoda sumua, joka selviää rauhallisella hengityksellä. Tallenna video ja palaa katsomaan tänä iltana uudelleen, kun kuu Kaurissa sytyttää päämäärän huipun. Lataa Pax-horoskooppi astrologia-kanavan kuvauksesta saadaksesi henkilökohtaisia horoskooppeja, parisuhdeanalyysin ja biorytmin.